Sato, viimeinen mies tuonne ruutuun myöskin pehmeällä renkaalla, kun lähtövalot jo syttyvät ja hetken kuluttua lähdetään Ranskan osakilpailuun. Viimeinen valo palaa ja siitä lähdetään liikkeelle. Massa, Hamilton, Räikkönen, Kubica siinä kärki. Massa lähtee hyvin. Räikkönen lähtee hienosti ja ohittaa välittömästi Hamiltonin. Ja näin Kimi parantaa välittömästi asetelmiaan. Hamilton lähtee tosi haastamaan myöskin heti. Heikki Kovalainen nähdäkseni ei pystynyt ainakaan fisikella ohittamaan, vaan pitää paikkansa. Ja aika siististi tultiin tuosta mutkasta, ensimmäisestä mutkasta ohi, kun tässä sitten heti Fernando Alonso kyytiin ja Alonso käy siinä trullin kanssa kovaa vääntöä, kun keltaiset liput ovat jo ylhäällä. Siellä on nyt sitten jo iso, ja Alonso meinasi osua tuohon läjään. Siinä on, onko Heikki Kovalainen? Kyllä, se on Kovalainen, joka siihen jää tuohon kasaan, ja valitettavasti Heikin kilpailu menee kyllä hyvin pitkälti pilalle nyt tämän takia. Se oli todella harmi paikka. Nyt en oikein tarkkaan nähnyt, mitä siinä tapahtui, mutta joka tapauksessa kahden auton yhteen törmäys, Kovalainen toinen näistä autoista, ja siihen läjään meinasi vielä päätyä sitten Fernando Alonso. Joo, ja Niko pääsi siinä uudesta Alonsosta ohi, joka oli just mennyt suoralla hänestä ohi.